Tää on vähän niinku Animal Planet, tiedättekö sen tilanteen, kun sillä rupeaa tapahtuu jotain, niin just satuttiin tähän oikeaan paikkaan ja nyt tapahtuu. Yeah, buddy! Nyt tehdään sähköhommia. Ja minähän olen ennen sähkökoulun käynyt, niin kuin mun monelle sen varmasti sanonut, tai siis videolla on sanonut. Ja menin Vieskaa sähköpalvelu, eli VSP, joka oli meillä mukaan, on meidän yhteistyökumppani ja teki pussia sähköt ja näitä, mutta silloin mä en ollut muistaakseni vielä valmistunut sähkömies, niin ne ei mulle silloin suonut valtuuksia vetää piuhoja, mutta tällä kertaa sain luvan sillä, että meillä on myös sähköinsinööri täällä. Ei auta kyllä asiaa, mutta on kuitenkin. Niin, nyt tehdään suunnitelmaa, että mihin laitetaan pistorasiat, mihin laitetaan valokatkaisijat ja vejetään sitten vähän sen niin suurin piirtein, laitetaan nämä seinään. Sitten kun me koolataan se, niin me tiedetään, että mistä me johotetaan se. Niin laitetaan näitä nyt seiniin ja joka puolelle, niin ruvetaan suunnittelemaan, että mihin tulee minkäkinlainen johto ja mikä siihen tulee. Mehän ei sitä meidän pohjapiirustusta olla kellekään näitä, sä voit näyttää vähän sillä nopeasti vaan. Mä zoomaan tuohon sänkyyn. Joo, ja sitten tässä on ovi. Nyt tehdään tänne ensimmäisenä paikka valokatkaisijalle. Meillä tulee ovi tähän ja me ei voida laittaa ovia heti aivan täysin tähän, koska tulee porras. Pirunmoinen nousu tuohon, niin tähän pitää laittaa porras. Se porras tullaan kääntämään vähän niin kuin näin, viistetysti. Ja se porras tulee olemaan todennäköisesti joku 30 senttiä ehkä. Ja valokatkaisija tulee sitten tähän näin. Oliko siihen tullut sitä askelmaa? Mä mietin, että tämä en ollut, tiedän, että sitä tulee vain yksi askelma. Mutta, joo. Ja se tulee siitä vähän korkeampi. Vähän otti tuohon alas. No tuo on puoliväli, kato. Ympäri ja takaraivoa halaa. Pitääkö tänne etuosahan tää promilleraja? Joo, se on ihan 6/5. Tällainen suunnitellaan ammattitaitoisesti portaat ja niiden nousu. No tässäkin on vähän se, meillä ei ole tilaa tehdä siihen 2 porrasta, niin silloin me laitetaan vaan puoliväliin se 1 porras. Mutta nyt tehdään se valokatkaisija. Ja paljonko valokatkaisija on yleisesti ottaen niin maasta? ChatGPT se sanoisi. Onko se joku standardi? No varmasti jo. Mikä on oikea korkeus valokatkaisijalle maasta? 90-110 lattiasta, mutta kysy saa paljonko se on maasta, jos siinä on vielä kivijalkaa. Monissa maissa ja rakentamiskäytännössä valokatkaisija asennetaan siten, että se asennus rasian korkeus lattiasta on noin 105-110 senttimetriä. Mikään ohje ei välttämättä vaadi tarkkaa korkeutta. Mikä tuo on melkein jo vähän liian matala? Mutta kai se on tuossa ihan hyvä. Sitä liikaa miettii varmaan tässä vaiheessa. Tai nythän se on kyllä hyvä miettiäkin. Mutta onhan tässä semmonenkin, että jos sun pitää laittaa valoja täältä. On se vähän tuolla. Ehkä se on... Tympeä. Onko se luonnollisempi laittaa niinku korkeammalta tältä alhaalta? Mitkä valot tästä pitää saada päälle ja pois? Täällä oli keittiö ja Ville häärää täällä ja... Onhan tässä yksi mahdollisuus on vielä, että me laitetaan se tähän puolelle, että tähän tulee se seinä tähän. Niin joo. Olisiko se semmonen, että kun joku tulee tänne, niin se ei hämi kato tästä sitä päälle? Mutta eikö ne ole ihan hyvä olla siinä heti oven vierellä, kun tulee, niin ei tarvitse pimiässä kävellä ensin tuonne. Kyllähän saa sitten vielä tämän verran tuosta Tommilta voinut kysellä. Ei me nyt kaikesta kysellä. Me tehdään semmonen päätös. Tähän tulee tämmönen paneeli. Ja tällä ohjataan kaikkia mahdollista. On tuo noin hienot systeemit. Kato, se tulee, tää on kaas Välöstöreiltä tämmönen boksi. Vähän niinku PDM, saman tyylinen. Niin kato, siihen ei tuu, tää on aika kätsy, niin tässä on niinku monta eri lähtöä. Ja sitten täällä on, kato sitten, niin tää tulee, veturi. Niin kato, sitten kun meillä on tuolle puolelle valot ja tälle puolelle valot, ledinauhat, niin sä saa kato sivuvalot päälle. Niin jos me laitetaan tuohon pelkästään tämä laite. Täällä on, kato, näitä pystyy kaikkiin muihin laittaa mitä haluaa sitä päälle. Niin. Hei, niin, tällähän me saadaan sitten semmonen päävirra päälle tänne. Tästä laitetaan tänne hyttiin, niin kun sä sammutat tuon, niin on kaikki pois päältä.
niin eikö tarvitse katsoa sängyistä käydä laittaa pois päältä niitä. Ja sitten laitetaan toinen katkaisija tuolta samalla lailla kuin pussi saa. Niin kato sitten, kun sä lähet tältä kärrystä pois, niin ei tarvii niinku miettiä mitään, kun sä pystyt tällä sammuttaa niinku kaikista sängyistä valot, takatilaa ja kaikki vaikka laittaa niinku tämän kautta. Sen, niinku, tää on niinku sellainen pääohjaus. Joku lähtee ja siellä on justiin Villelle yövalo päällä. Kuka on Miksi Villeä käytetään niin paljon nyt esimerkkinä? Äsken Matti äsken oli tuossa noin sillä että... Villeä täällä huutaa, katsotaan niin jotakin pitää nyt sanoa. Seuraavan kerran kun näkee ja Ville on kattonut videon. Mitä ne oikein juputti taas sillä videolla? Joo, sillä me tehdään. Eli tämä tulee tähän ja tälle puolelle ei tule mitään muuta. Meidän sähköistys ei ottanut vielä tuulta alle. Onhan se hyvin tänne suunniteltu. Näitä voi alkaa jo visioimaan mielessä paljon. Niin, piirrellään sitten niitä, mutta nyt meille tuli hätäapua. Rakennus V. Siironen Kalle tuli näyttää, että miten te teette tämän. Niin se sanoo meille, että mihin me laitetaan näitä kiinni. Eli näillä koolataan. Joko lauta on hieman kierro tai seinä. Kumpi? Voiko tätä tehdä kyprokilla vai milläkä tämä heiluu ja ellää? Tuolla oli tuolla kärrysä. Ospia. Oliko? Mistä kohtaa laitetaan? Tuosta. Pitääkö tähän tehdä semmonen, minkä ne tekee niissä tuulilasijutuissa? Siis mähän tiedän niistä tuulilasiasennuksista, mähän on ammattilainen niissä. Kokkolaan terveisiä, siellä ei löytynyt ammattilaisia, vaikka ne kuin yritti. Niin se tulee tähän kohtaan, tulee seinä. Väliin se. Ne. Vaikuttaako tää siltä, että tähän mahtuu 6 sänkyä, suihku, vessa, eteinen? No sitä mä just rupesin kanssa miettimään hyökkää aika lailla silmille tuossa tuon väliseen. No sä tuut tähän näin, niin Mutta pitää. Siinä on niitä juttuja joka puolella, mitä ei vielä julkaistu. Niin. Tanko, lattiasta kattoo, Rippitanko. valot. Mikä tanko? No, Tanssitanko. Joo. Tanssitanko pitää olla. Tanssitanko. Oliko Borealas tuossa? Tulee. Se on noka järjestys. Toiko sä masaa sitä? Joo, mä toisen, se on täällä. Kärkisarjaa. Oliko se kärkisarjakin? Mitä sä rupesit hitsaamaan? Takatilaa kiinni, mutta kun siellä on sinkkimaali, ja mä en päässyt tuolta välistä ottaa sitä pois, eli no tästä näkee hyvin tää, niin täällä on kato veetty tuonne oikein paksu sinkkimaali tuonne. Niin nyt kun mä hitsaan, niin se räiskii heti niin. No, tää onneksi työhuppari. Käytetään omia sitten, kato vaan pyhiin. Räki, niin mä oon kauhian paljon. Mutta kyllä se nyt tuohon tarttuu. Nyt on kenttäsahuri hommissa, niin käydäänpä kahtoo, mistä tämä koolausvärkki tulee. Tässähän on niinku, alkaa teollisuushallin puoli, täällä on niinku, pitäisi olla kuulosuojaus. Ja laitapa ne lasit takaisin, näytti paljon enemmän. Nyt täällä on tämä meidän kenttäsahausmies. On tässä, oot nyt 20 vuotta tehnyt näitä hommia. Kyllä, se nyt 20 vuotta on mennyt. Joo. Ja ei ala niin sanotusti maistuu edelleenkään puulta. Ei. Äkkiseltä voisi näyttää, mutta Kiitoksia koolimies. kiitos. Nyt ollaan siinä pisteessä, että Mercedesessä on huoltotoimenpiteet edessä. Ja mähän tykkään korjata. En käyttöautoja kyllä ollenkaan. Mutta mulla on pakomainen tilanne, että mä oon sen verran kuitenkin sitoutunut tähän mun vitoon, että mä haluan korjata se. Mutta jos sä et halua korjata sun autoa tai sulla on joku pikkuvikainen auto, niin sä pystyt myymään sen Copartille ja saamaan sieltä esimerkiksi vaikka tähän joulun rahaa. Eli Copartillahan on semmonen ominaisuus siellä, että sä pystyt myymään auto, sä menet etusivulle, sieltä painat ylälaijasta ja sen jälkeen sieltä löytyy semmonen kuin myy autosi. Sä laitat sun auton tiedot sinne ja sen jälkeen kun sä oot laittanut sun auton tiedot, niin sieltä tulee tarjous sun autosta. Ja tosiaan nehän ostaa niinkö just, että voi olla tekniikkavikaisia, kolaroituja. Voihan siellä olla tietenkin vaikka, että se on ihan vaan likainen tai ihan mikä auto vaan, mutta nimenomaan tämmöisiä, mitkä on jonkun verran niinkö kärsineitä autoja, niin ne ostelee pois. Eli jos teillä pyörii auto, joku joka on rikkinäinen, niin kannattaa tarjota Copartille sitä, niin ne saattaa sitten ostaa sen teiltä pois. Mutta nyt mä sitten kuitenkin korjaan mun viton ja mä en vielä laita sitä sinne. Katsotaan sitten, kun siinä on enemmän vikaa, että myynkö sen sitten Copartille.
ääni on iso, mutta tapahtumat on tällä hetkellä isoja ja seuraavana tapahtuu jotain maata mullistavaa. Ja se on meillä ikkuna, joka tulee tähän kärryn kylkeen, joka tapahtuu itse asiassa näillä näppäimillä. Tää on vähän niin kuin Animal Planetissa, tiedättekö sen tilanteen, kun sillä rupeaa tapahtuu jotain, niin just satuttiin tähän oikeaan paikkaan ja nyt tapahtuu. Tarviiko kaveria? Kohta se on sillä näin, ja sit se jää tuonne väliin. Noniin, noniin. Häh? Onko varma, ettei tarvi kaveria? Sinänsä tässä näitte juuri syntyneen reijän seinään. Ei se välttämättä painoa, vaikka se mulle näyttää painoa. Mutta tämä oli aivan oikeasti painoa. Aivan painoa. Oli painoa. No niin, ei. Noin kävi tällä. Tappamasaki. Sietävästä. Se oli paino. Niitä oli. Pois tästä. Poissa edessä, poissa mielessä. Tehdäänkö se onko tuo ovi niin samaa elementtiä, että siihen vaan laitetaan saranat vai tuleeko siihen omaan? Eikö ollutkin niin, että meille tulee karmeinen ovi päivineen teetetty siihen reikään, mikä me tehdään? Ei. Ei tuu. Ite me sinne kairatetaan lukot ja tehdään ja laitetaan sarannet ynnä muut. Niitä mitä eilen halakasit, niin niitä sais halakasta mikä silloin siellä jää, niin niitä sais halakasta lisää sieltä. Koolimies. Ja nyt talonrakentaminen on hyvällä mallilla, eli tänne tulee meidän rakennus. Kato, tää oli tämmönen näkö ja siksi se olikin vähän jännää olon. Eli tänne tehdään koolaus ensimmäisenä sisälle. Ja koolaus tehdään sen takia, että niin kuin näkyy, niin täällähän on vähän näkyy vanhaa materiaalia, niin siihenhän ei oikein hienoa pintaa saa. Tai jos tekisi siihen, niin pitäisi palkata Matti ja Tepi tekemään kittihommat. Ja se ei oikein varmaan toimi siinä sitten oikein hyvin. Tällainen kiireisiä mukaan. Niin. Mutta koolataan tosiaan seinät ja sitten täällähän nyt, että se pysyy tasaisena, niin täältä on justi veistetty vähän pois tuolta ja saatu se, että ne on just oikealla kohdalla. Ja tuo ylös tehtiin sen takia, että sinne nostetaan tuommoinen 2/4. Ja syystä, että meillä on tuolla katossa 2/4 tehdään katolaskua se, että sinne tulee lisää varusteita myöhemmässä vaiheessa, niin ne vaatii hieman tilaa. Eli ne tulee sinne ja nyt ikkuna, kun se on tehty, niin se koolataan taas ympäri siitä. Ja koolaukset kun on saatu tehtyä, niin seiniin tulee tuommoinen 11 mm ospilevy. Ja ne laitetaan vaan tuonne seinille, niin sitten me saadaan siihen laitettua suoraan meidän pintamateriaali, mikä tulee. Eli tuokaan ei ole siis vielä valmis pinta, ei tule ospipinta tähän. Semmonen on nyt, mutta nyt on ihan mukava. Ensinnäkin siitä, täällä ei haise enää englantilainen mäjäntynyt maito. Toiseksi täällä haisee rakennuspuu. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin hommat etenee. Eli nyt ollaan päästy näitä sisähommia tekemään, niin on hyvä fiilis. Se on pistorasia 2 lähöllä. Tehdäänkö me vaan tämmönen neliskanttinen laatikko ja pyöritetään sinne ylös ja pyöritetään tänne alas, niin me saadaan kattoon kiinni se, me saadaan se tuonne laitaan kiinni. Metri leviää 20. Niin. Iso huussi, kun vertaa bussiin. Tämähän on 2 neliöä. Mistä mä saan sähköä? Sammuuko tästä kaikki, että mikä se tämä on? Sammu, mitä sä haluat? Siellä roikkuu ehkä siellä ovensuussa on kela. Saanko mä sen kameran välissä? Anna mulle se mitta.
Täällä on hirveästi kaikkia työkaluja. Rullamitat ja tussit pitää mennä heti taskuun, ne varastetaan välittömästi. Ja mä oon huomannut, sulla on taskussa niitä varmaan useampia. Ei oo. Sama minkä jätät, niin joku vies. Mulla ei oo edes riipputaskuja, niin mulla on rajallinen määrä tavaraa. Oliko sulla Juha yhtä rullaa mittaa taskussa? Ei oo. Mä annan sen. Näyttää Olikohan tää se mun mikki? Varoitus. Juha kerää näitä heti kun sinne laitetaan liimat joka paikkaan, niin ei enää litisen muukottimmi. Sami vähän tämä riskikaveri onkin, niin vähän yliarvioi, kun antaa mulle tämmösen torkkaria. Eikö mun sängin kohdalle tule enää ovi? Ei. Tulee! Sä nukut tuossa! Sun pää on tuossa! Tuossa on ovi! Taasko mulla ovi? Mikä se Hepin toisen nimi on? Heppi. Täällä on Heppimies Heftailu. Tepi kerää rusketusta. Jälleen kesä vähän ohi, niin joutuu ottaa näin hissuukoneella. Joo, ei tarvi käydä solariumissa. Ei. No niin, nyt seuraava homma on täällä. Miten mä pääsisin pois tuosta aloituksesta? Siitä voisi tehdä vaikka juomapeli. Aina kun mä sanon, no niin, hörppy. Tässä on nyt ikkunan reunat, ne on tehty valmiiksi. Ja nyt päätettiin oven kokoja. Me tehdään se ovi sitten itse tuohon. Eli siihen tulee sellaiset listat ja saajan tiivisteet ja muut kaikki hienot systeemit siihen. Niin nyt päätettiin ja mitattiin semmonen juttu, että mihin kohtaan se tulee. Ja se tulee tästä pokkauksesta lähteen tuolta 20 sentin päästä. Siitä alkaa oviaukko. Sitten me tarkistettiin ulkopuolelta, että kun siellä on se sivulista, että se sivulista on niin tarpeeksi, että se ei tule sen päälle, niin mitattiin missä kohtaa se on, mutta se oli tuolla huomattavasti alempana, niin ei ole sitä ongelmaa sitten meillä. Eli nyt se tulee lähteen tuolta niin paljon kuin tuo sirkkeli antaa myöten, niin sieltä kohtaa tuolta alhaalta ja sitten siihen jää semmoinen pieni listanpätkä ja tähän tulee aukko 80 senttiä leviä, eli meillä tulee ruhtinaallisen kokoinen ovi. Se on kyllä ihan jäätävän kokoinen ovi. Tai sitten mä teen vielä päätökset tehdä 7-vitoon. Paljon mun hartia? Mähän olen vielä hartialla. Mietitään vielä. Aika tarkasti ajan. Pitää olla varovainen sitten, ettei kävele ulos tuosta aukosta. Joko tulee? Tuolta alanurkasta on vähän kiinni. Jes, tipahti. Jee, buddy. Älä tuu huutelee. Hyvää päivää. Meillä on oviaukko ja nyt me ollaan erittäin tyytyväisiä tästä tilanteesta. Me tehdään niin tyhmiä asioita, eli rakennetaan esimerkiksi tommosia peräkärjejä, jotka ottaa vaan älyttömän määrän työtunteja. Niin meillä olisi pieni pyyntö teille, eli ei tarvitse tehdä sen kummempaa muuta kuin jos ette ole tilannut meidän YouTube-kanavaa, niin painakaa sieltä alhaalta semmonen tilaa-nappi ja sitten se on semmonen kello, niin painatte siitä, niin se jeesaa pikkusen meitä, kun me saadaan enemmän tilaajia. Niin pieni homma teille, suuri juttu meille. Kiitos.